Kiitos Jeesus, että olet läsnä meidän kanssamme tässä hetkessä. Kiitos, että itse olet täällä ja näemme yhdessä niin kuin yksi sydän, kuin yksi sielu pyydämme. Pyydämme yhdessä nöyrästi ja uskoin ja kiittäen. Pyhä Henki tulee oikein niin kuin elävöittämään sanat, Jumalan sanat tänään ja sen opetuksen. Ja me pyydämme ohjaa Pyhä Henki täydellisesti. Täydellisesti kaikki, myös loppukokous. Näin me uskomme ja pyydämme ja kiitämme, Herra. Ja oikein täytä meidät semmoisella kiitollisella mielellä. Halleluja. Avaa meidän silmiä tänään jälleen. Avaa sydämemme. Ja me ollaan tullut kohtaamaan sinua ja me saamme syödä ja juoda. Me lähdemme ravittuna täältä ja uudistuneena. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Mehän toisillemme toimitamme siunauksia Jumalan johdatuksen mukaan. Ja nyt ihan lyhyesti sellainen muutamassa minuutissa. Jos mä onnistuisin motivoimaan meitä hoitamaan kuntoa, niin se on loppupelissä valtava siunaus. Kun ikää tulee lisää, niin se on yllättävän iso siunaus. Timoteuksen kirjassa sanotaan, sillä ruumiillisesta harjoituksesta on hyötyä vain vähän. Mutta jumalisuudesta on hyötyä kaikkeen. Koska treenistä on hyötyä vähän, niin puhutaan siitä vain vähän nyt sitten. Täytyy sanoa, että nyt aikakausi on muuttunut. Mä uskon, että nykypäivänä tässä hyvinvointiyhteiskunnassa siitä on aika paljon hyötyä. Lyhyesti tuommoisesta, katsoin semmoisen dokumentin tutkimuksista, missä tämmöinen vähän niin kuin sykettä nostava treeni, mitä se vaikuttaa. Ensinnäkin se helpottaa selvästi ahdistusta ja masennusta. Aika kova juttu. Aivot kasvavat. Hypotalamus kasvaa. Aivokuoressa tapahtuu kasvua. Helpottaa meidän keskittymistä, kun ikää tulee lisää. Ja sillä on niin kuin älykkyys paranee, keskittymiskyky paranee, luovuus paranee. Se ehkäisee syöpää, se tehostaa syövästä toipumista. Ehkäisee dementiaa, Alzheimerin tautia ja monia muita sairauksia tietenkin. Ja totta kai vahvistaa niveliä ja fysiikkaa, kun tulee ikää. Vahvistaa, parantaa unta, virkeyttä. Ja mä itse en ole tykännyt treenaamisesta, mutta Jumala kehotti alkaa juoksemaan tuossa vuosia sitten. Ja aluksi ei oikein tuntunut onnistuvan, sattui jalkoihin, mutta nyt mä juoksen sitten. Semmoisia nopeita pyrähdyksiä, semmoisia treenejä, sekä lihasvoimistelu. Ja siitä tulee hyvä olo, kun treenaa. Näin, koska ihminen on henki, sielu ja ruumis, niin tämä ruumiin tila vaikuttaa hyvin paljon sielun tilaa myös. Ja se on todella iso siunaus, jos hoitaa kuntoa. Ja myös ravinnossa saa kurinalaisuutta ja sillä tavalla. Lyhyesti vielä, nykyään kuulee semmoista opetusta, että ei enää suositella semmoista niin kuin pitkää raskasta hölkkäämistä, eli aerobista, vaan enemmän vaikka reipas kävely on hyvä, tai sitten nämä voimakkaat lyhyet sykettä nostavat. Tämän verran puhuttiin vähän nyt sitten tästä. Toivottavasti. Siis suosittelen todella paljon jokaiselle. Ja se sitten, kun ikä tulee lisää, niin voi paljon paremmin. Yes. Sitten siihen jumalisuuteen. Mä jaan lyhyesti. Olen saanut kaksi sellaista voimakasta ilmestystä uskossa olo alkuaikoina. Ensin unessa koin Jumalan rakkauden, ja se
täytti koko olemuksen. Sitä ei voi sanoin kuvata, miten valtavan hyvä olo. Siinä niin kuin liukeni ihanuuteen. Ehkä koko olemus liukeni vaan ihanuuteen. Ja siihen liittyy myös semmoinen kuva, missä kehotettiin sellaisia hyljeksittyjä lapsia ottamaan vastaan. Se liittyi siihen tilanteeseen silloin. Sitten myöhemmin toinen ilmestys. Mulla oli huono olo jotenkin ja yritin rukoilla. Ja sitten Tarja kävi siinä ja rukoili mun puolesta ja sanoi, että sä saat semmoisen jonkun, että Aaronin öljy valuu kohta tai jotain semmoista. Ja lähti pois. Sitten mä kuuntelin, panin CD soimaan ylistysmusiikin ja yhtäkkiä mut valtasi semmoinen rakkaus jokaista näitä yhtiön jäsentä kohtaan. Osaan heistä tunsimme, osa en tuntenut lainkaan, mutta jokaista kohtaa valtavan syvä rakkaus jokaista kohtaa. Näin Jumala antoi maistiaisia, että mistä on kysymys. Ja nyt voin kysyä, että no miksei Jumala sitten, kun hän voi suvereenisti vuodattaa rakkauden, niin miksei hän tee sitä kaikille saman tien. Niin nyt me ymmärrämme, että jos näin kävisi, niin se olisi vähän niin kuin sama kuin me oltaisiin niin kuin huumattu. Mutta luonne ei pääse kasvamaan. Meidän syvin olemus ei opi tuntemaan Jumalaa. Jotenka nyt Jumala tahtoo, että jokainen hänen omansa opettelee itse rakkauden. Olemme maistaneet, että Herra on hyvä, saamme maistaa hänen rakkautta. Ja Jumala tahtoo, että tehkää niin kuin sana sanoo. Ja hän tulee meitä vastaan. Ja meillä on se, että me voidaan täyttyä ihan sillä rakkaudella. Ja olemme täyttyneetkin pikkuhiljaa lisää ja lisää. Ja se on aivan valtavaa. Eli meidän tulee opetella tuntemaan niin kuin Jeesus tuntee. Hän tuntee hyvin eri lailla kuin luonnollinen ihminen. Ja sanotaan vaikka luonnollinen kristitty. Hän tuntee hyvin eri tavalla. Ja joka tilanteessa ja jokaisen ihmisen kohtaamisessa me ojentaudutaan niin kuin sanan ohjeiden mukaan ja silloin me kytketään läsnäoloon itsemme välittömästi. Nämä on niitä asioita, mitkä on niitä tärkeitä. Ja nyt kun Jumala tulee näin sitten peräti asumaan meidän sydämeen, sillä saamme ymmärtää Raamatusta, että hän ei asu aivan uskovien sydämessä, mutta hän voi tulla asumaan. Silloin meillä on parempi ja parempi olotila, kun hän asuu aivan. Ja silloin näin, kun me rakastumme Jeesukseen, niin silloin myös tunnemme yhä enemmän ainoastaan hyvää tahtoa jokaista kohtaan. Siitä tuntee sen, että tuntee Kristuksen. Paitsi hänen läsnäolostaan, myös siitä, että niin kuin mulla oli ne kaksi ilmestystä, niin siitä että tuntee, että rakkaus toisia kohtaan on lisääntynyt. Silloin tuntee Jumalan. Nyt kun mä jälkikäteen ajattelen, mulla ei hirveästi ole niin kuin semmoisia hengellisiä kokemuksia ja armolahjoja ja tämmöisiä, mutta nämä on itse asiassa, voiko tämän väkevämpiä ilmestyksiä olla? Koska ne on ilmestystä kaikkein syvimmästä, kaikkein korkeimmasta, jotta me tavoittelemme sitä. Halleluja. Ja se on jokaiselle mahdollista, joka haluaa Jumalaa enemmän kuin mitään muuta. Meillä on mahdollista, että meidän olotila muuttuu. Meidän sisin muuttuu ihan täysin. Me ei tunne enää itseämme. Se vaan tapahtuu. Halleluja. Se on ihana kutsu. Ja näin me siis kaipaamme nyt Jeesusta siis hallitsemaan, asumaan, hallitsemaan kaiken. Oi, miten me kaipaamme, että hän hallitsee meidän asenteet ja tunteet ja kaiken joka paikassa. Me halutaan puhtaat asenteet ja lisää rakkautta ja myötätuntoa ja täyden vapauden siitä itsekeskeisyydestä. Ja niin, että me voidaan kiinnostua vähän toisistakin. Ei ole aivan se omien ongelmien ympärillä pelkästään. Voin vähän niin kuin kiinnostua toisistakin ja ei vain omista asioista. Jeesus sanoi, minun lampani kuulevat minun ääneni.
Ja olisi hyvä, jos kaikki Herran omat kuulisivat selvästi jatkuvasti Pyhän Hengen sanoja, lauseita, ohjeita. Minä en kuule lauseita, sanoja. Mutta jos kaikkien tulisi näin kuulla, niin kaikki kuulisivat. Sehän tapahtuu. Jumala voi sen antaa kaikille. Mutta hän ei anna. Eli nyt se ei auta, että lampaat kuulisivat tällä tavalla profetaalisesti lauseita. Vaan Herra tahtoo, että lampaat tottelevat, mitä hän on sanonut kirjoitetussa sanassa. Siinä riittää niin paljon yllinkyllin kuulemista. Moni ei kuule nimittäin, mitä Raamatus sanotaan. Ja meidän on vähän vaikeuksia sitä kuulla. Sitä tarkoittaa kuuleminen, että sisäistää sen sanan. Ymmärtää sen, sisäistää ja kunnioittaa sitä ja tulee vaikutetuksi sitä sanasta. Silloin kuulee. Se on Jumalan sanan tosissaan ottamista. Se kuuleminen. Uuden liiton kirjeissä on kaikki keskeiset neuvot esitetty moneen kertaan. Se on aarre. Aitta. Se on täynnä kirkkautta, se sana. Ja siellä kirjoituksissa ei ole sanottu, että kaikkien pitäisi kuulla niin kuin profetaalisesti lauseita. Minulla on tässä ihan tietty tarkoitus, miksi mä puhun tällä tavalla, että me kuulemme kirkkaammin ja näemme kirkkaammin, mitä Jumala tahtoo. Siellä on kaikki tarpeellinen on toistettu siis monen kertaan kirjeissä. Mutta meiltä tuntuu menevän vuosikymmeniä, että sydämesi kuulisi kaiken sen ohjeistuksen. Joku sai semmoisen ajatuksen, että Jeesus niin kuin sanoi, että miksi minun pitäisi jollekin profetaalisesti puhua, kun ei niin kuin tottele näitä kirjoitettuja sanoja. Et ensin niin kun ojentautuisi tähän, niin ehkä sen jälkeen. Tosin Jumala antaa profetian lahjan sitten, ja se on sitten oma asiansa. Näin siis tuntuu, että ehkä siitä on suuri puute kristittyjen keskuudessa, että me todella otamme vaarin, mitä sana sanoo. Ja nyt siis profetaalisuudella on oma tärkeä paikkansa. Siellä sanotaan profetoimista, älkää halveksuko. Ja sen tärkeä tehtävä on muistuttaa ja sulauttaa kirjoitettu sana sydämiimme. Hyvin tärkeä tehtävä. Sillä Pyhä Henki on täysin sitoutunut kirjoitettuun sanaan. Se ollaan monen kertaan todettu. Hän on aivan yhtä ja sitoutunut siihen. Mutta profeetia halviksitaan, jos sitä ei kuulla sydämeen asti. Sekin voidaan kuulla ikään kuin korvilla vaan, mutta ei sydämeen asti. Silloin sitä vähän niin kuin halveksutaan. Profeetia tulee kuulla sydämeen asti. Se profeetia, joka on sananmukaista. Minäkin odotan tänäkin sitten. Profeetian lahja toimii jälleen loppukokouksessa. Kyllä me kaipaamme sitä. Ja me haluaisimme, että kaikki sairaat paranisivat ja haluaisimme kaikki armolahjat. Mutta mitä sana sanoo näistä asioista? Paavali sanoo siellä korintolaiskirje 1. kuoro 12.1. Mutta mitä hengellisiin lahjoihin tulee, niin en tahdo veljet pitää teistä niistä tietämättöminä. Tämä voidaan nähdä semmoisena vähän niin kuin, että Paavali ei kauheasti halunnut edes puhua niistä, koska ne eivät ole sitä ydintä. Mutta hän nyt ei halua ihan tietämättöminäkään pitää, niin hän nyt vähän raottaa näitä asioita. Vähän valottaa niitä. Ja sitten siinä 13. luvun alussa hän valaisee lisää tätä asiaa. Nimittäin sen, että ne ei hyödytä pätkääkään haltiaansa, vain rakkaus hyödyttää. Se on aika järisyttävä sana loppujen lopuksi.
Sillä armolahjat ja sellainen profetaalisen äänen kuuleminen sinänsä ei ole vielä Kristuksen tuntemista. Se on aivan eri asia. Kristuksen tunteminen on sitä tuntee samoin kuin hän. Halleluja. Ja Paavali sanoo siellä tosiaan, suorastaan järkyttää meitä siinä 1.13 alussa, kun hän luettelee edes, suuri uskokaan ei hyödytä yhtään mitään. Kaiken uhraaminen ei hyödytä mitään. Ja vain rakkaus on hyödyksi meille. Jotenka nyt meidän ei tule tavoitella toissijaisia asioita, vaan ensisijaisia. Joku voi kuulla profetaalisesti Pyhän Hengen lauseita, mutta hän voi olla yhä aivan lihallinen. Sen me tiedämme. Jeesuskin siitä varotti. Toisilla ei ole ehkä mitään armolahjaa, ei puhu kielilläkään, mutta hän voi olla hengellinen. Hän voi olla rakkautta täynnä, nöyryyttä, ystävällisyyttä, sävyisyyttä. Halleluja. Ja Raamattu sanoo, että hengelliset pääsee taivaaseen, joka jää lihan valtaan, ei pääse taivaaseen. Mutta me olemme kasvuvaiheessa. Ja me olemme matkalla siihen, että kaikki lihallinen tapetaan kokonaan pois ja uusi tulee kokonaan tilalle. Halleluja. Me ollaan rukoiltu aina meille kaikille uskoville Jumalan tuntemista, niin kuin Paavalikin rukoili. Ja varmasti olemme edenneet viikko viikolta, oikean suuntaan. Ja odotamme myös toki semmoista niin sanottua herätystä hengen vuodatusta, jossa sairaatkin paranevat. Ja kyllä me kaipaamme, että Pyhä Henki alkaisi puhumaan ja johdattaa meitä selkeästi ja tuntisimme myös Herran läsnäolon ja tuntisimme olevamme Isän rakkaita lapsia, mutta yhä saatamme tuntea vähän orpoutta, epävarmuutta, jos kovin harvoin saamme selkeää ohjausta. Itse olen ainakin tällaista vähän kokenut. Mutta välillä kannattaa tutkia vähän omaa sydäntä, onko siellä tapahtunut jotain, eikä vain odottaa ulkoisia asioita ja merkkejä. Asuuko Kristus sydämessä? Onko tullut yhtään lisää nöyryyttä ja rakkautta? Jos on vähänkin tullut, niin aivan loistavaa. Aivan huippua. Olet oikealla tiellä ja saat olla turvallisella mielellä. Koska siinä vanhassa luonnossa pesi sitkeästi ahneus ja ylpeys, itsekkyys, kateus, kaunaisuus. Ja Jumalan rakkautta ja todellista nöyryyttä siinä lihassa ei ole ollenkaan. Jopa näin voitaisiin sanoa. Mutta Jumala on siis antanut meille uuden luonnon, kiitos Herralle, hänen oman luontonsa. Ja nyt me itse valitsemme, kumman mukaan me vaellamme, mitä me kaipaamme. Kumpaa me ruokimme, vanhaa vai uutta? Ja kun me valitsemme uuden mukaan, niin silloin nämä kaikki negatiiviset asiat, ne menee nollaan lopulta. Ne kuoletetaan nollaan asti. Kaikki semmoiset ylpeydet. Ja Jumalan rakkaus ja nöyryys, ne saa vahvistua jopa äärettömyyteen asti. Äärettömästi. Halleluja. Kiitos Isä. Ja jos tämä nyt kasvaa meidän sydämessä edes hitaasti, niin olemme hyvällä tiellä. Amen. Johanneksen kirja sanotaan, että rakkaus Jumalaan on se, että pidämme hänen käskynsä. Ja hänen käskynsä eivät ole raskaat. Eli me valitsemme joka tilanteessa sananmukaisia asenteita. Ja silloin me etenemme Kristuksen tuntemisessa. Ja sitten puhutaan sitten tunteista, että voiko niitä muuttaa esimerkiksi, niin asenteita voimme muuttaa ja asenteet muuttavat meidän tunteita aika voimakkaasti.
jos me valitsemme niitä asenteita, mitkä on Raamatun mukaisia, ne muuttaa meidän tunteita myös. Halleluja. Ja mehän emme suo itsellemme lepoa ennen kuin ne kaikki negatiiviset, itsekeskeiset tunteet on saatettu nollaan. Halleluja. Ja se nöyryys ja rakkaus ja kunnioitus, se jatkaa kasvua. Ja me saamme kokea Jumalan läheisyyttä siinä tottelevaisuudessa. Halleluja. Ja sitten me niin kuin oikein vapaudumme rakastamaan Jumalaa kaikesta sydämestä. Kun me alamme ymmärtämään, että se on niin oikeaa, se on niin hyvää, mitä hän sanoo sanassaan. Ja mitä Paavali kirjoittaa ja Johannes ja kaikki. Halleluja. Näin Jeesus on vapauttanut meidät todella kuoleman vallasta, hänen valtakuntaan. Meidän tulee nyt hartaasti todella kaivata Jumalaa vahvistamaan tämä prosessi. Ja hän tekee sen. Me anomme rakkautta Jumalalta ehdottomasti. Silloin me katsomme Jumalan hyvyyteen, me ihailemme häntä, me palvomme häntä. Me katselemme hänen luonnettaan, me muutumme hänen luonteen kuvan kaltaisiksi. Ja me anomme rakkautta, koska näemme sen kirjoituksista. Paavalikin ymmärsi anoa sitä kaikille. Se on se tärkein asia. Ja me teemme samoin, emmekä ano vain itselle, vaan kaikille. Kaikille meille. Ja niin kuin Herra antoi sen isä meidän rukouksen, se on tavallaan vähän yllättävä. Siinä puhutaan koko ajan vaan meistä. Ne itselle pyhitä yhtään mitään, vaan meille, meille, kaikille. Halleluja. Eli näin me siis kaipaamme, kun tunnemme Herran hyvyyden, anomme ja sitten toinen valvomme. Eli me arkielämässä valvomme sydäntämme niin, että me poimimme niitä anottuja herkkuja sitten. Joka tilanteessa. Kun me olemme kaivanneet, niin silloin me tulemme löytämään niitä herkkuja, kuinka Jumala vahvistaa meitä valinnan paikoissa ja risteyksissä ja kaikessa. Me valvomme, että mitä on tapahtunutkaan, kun me rukoilimme ja on siellä jotain tapahtunut, pystyn asennoitumaan niin kuin positiivisemmin ja kunnioittavammin ja niin poispäin. Halleluja! Eli nämä molemmat tarvii kaipaaminen ja sitten se valvominen, niin kuin poimiminen. Halleluja. Ja näin me avataan sydän Herralle ja hän tekee sen. Kiitos Jeesus. Ja me emme saa suvaita itsessämme enää yhtään ylimielisyyttä, itsekkyyttä, korskeutta. Ei Jeesus tule asumaan, jos sellaista on. Hän koputtelee siellä ovella. Mutta siinä on sitten myös ääretön ilo, kun opimme tuntemaan kaikessa niin kuin hän tuntee. Tämä on iloinen saarna. Tämä johdattaa sydämen iloon meitä ja minuakin. Halleluja. Kun me näin pidetään sydän auki Jeesukselle. Me emme siis tarvitse periaatteessa yhtään armolahjaa itseämme varten. Tosin Paavali sanoi kerran, että kielillä puhuva rakentaa itseään, mutta me tiedämme, että rakkaus rakentaa 1 000 000 kertaa enemmän, koska siitä on kysymys. Jotenka tavoittelemme aina ensin lisää rakkautta, Jumalan rakkautta. Ja Pyhä Henki jakaa kyllä armolahjaa kullekin niin kuin tahtoo. Niistä ei tarvitse olla huolissaan. Niistä. Minä en vähättele armolahjoja, vaan samoin niin kuin nämä meidän apostolit, kirjeiden kirjoittajat, korostan rakkautta, ettei se jää armolahjojen varjoon. Helposti niin tapahtuu.
Sillä paljon on sellaisia asioita kristittyjen keskuudessa, mistä kiivaillaan ja mitä tavoitellaan, ja ne menee vähän ohi. Ja silloin niistä muodostuukin epäjumalia vähän, kun ne jää vähän niin kuin, ne niin kuin syrjäyttää tätä keskeistä asiaa. Se on niin herkkä alue, tämä keskeinen alue. Näin me ei tarvitse olla mistään muusta huolissamme, kunhan huolehdimme, että me saatamme yhdessä Pyhän Hengen kanssa sen uuden luomuksen hallintovaltaan, yhdessä hänen kanssaan. Halleluja. Siinä on Jumalan läsnäolo. Ja jos meillä on väsymystä tai mitä vaan raskasta kokemusta, niin me ollaan enemmän kuin voittajia, jos nöyryys vahvistuu. Ja jos sydän avartuu lisää rakkaudelle. Halleluja. Niin, että kaikki itsekeskeisyys häviää. Ja se, silloin se voitto häämöttää ja siitä alkaa sielu nauttimaan Jumalasta, nauttimaan elämästä enemmän ja enemmän. Ihmiset ehkä kaipaisi semmoista ikään kuin pikaruokaa, semmoista vähän niin kuin että kokemus, voimakas kokemus nyt ja semmoinen, ja että mä en jaksa nyt tuommoista patistusta kuunnella. Saattaa olla semmoinen ehkä, mutta tämä on kyllä nyt niin parasta, mitä olla voi. Se nimittäin, mihin Herra ohjaa meitä, mihin Paavali ohjaa meitä ja Johannes. Se on ihan parasta. Ei sen parempaa ole. Ei se ole patistusta, vaan itse asiassa me nautimme ja juomme hänen henkeään tässä. Me palvomme Jeesusta, me palvomme hänen sanansa, kirjoitettua sanansa, jonka hän on inspiroinut. Ja se Jeesuksen ihana läsnäolo, sitä ei mikään voi estää, kun me antaudumme lisää ja lisää siihen Herran puhtauteen ja nöyryyteen ja Herran rakkauteen. Ja myös uskon luottamukseen. Halleluja. Ja hän uudistaa asenteemme ja tunteemme hänen kaltaisiksi. Mikä ihana näky uudistaa meidän sisällisen ihmisen hänen kaltaisiksi. Vapaus. Se on valtava vapaus. Halleluja. Ja me ihailemme Jeesusta. Emme ihaile omia lahjoja enää. Emme omaa ymmärrystä. Ei pätkää. Ei millään tasolla, vaan me kuoletamme kaiken sellaisen ylpeilyn ja itsekeskeisyyden, mutta me ihailemme Kristusta meissä. Kristusta meissä. Me saamme iloita itsestämme enemmän kuin koskaan ennen, koska Kristus elää meissä. Saa olla tosi iloiset. Halleluja. Elämä on tullut. Kristus elää meissä. Olkaa aina iloiset. Iloitkaa aina Herrassa. Siitä, että me olemme hänessä ja hän on meissä. Halleluja. Kiitos, Isä. Tämä on valtavan voimakas paikka. Matteus 5:3-11. Autuaita ovat hengellisesti köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Ne on todella syvälle puhuvia asioita. Eli tälle vastakohta olisi sellainen, joka pitää itseään oikein hengellisenä, koska tietää niin paljon ja näkee näkyjä ja kuulee ääniä ja tekee ihmeitä. Mutta ei etsi Jumalan tuntemista enää. Jumalan rakkauden tuntemista, niin kuin Laodikean seurakunta, että on jo niin rikas, että ei enää tarvi mitään. Ja sellaiset Jeesus oksentaa suustaan ulos. Mutta kun me kaipaamme häntä, niin autuaita olemme. Autuaita ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Mitä se tarkoittaa? Pitäisikö me olla masentuneita aina? Eikö olkaa iloiset, siihen sanottiin äsken. Millä tavalla murheelliset? Sanasta löytyy avain. Markus 3:5.
Silloin Jeesus katsahtain ympärille loi vihassa silmänsä heihin murheellisena heidän sydämensä kovettamisesta. Ja sanoi sille miehelle, ojena kätesi. Ja hän ojesi ja hänen kätensä tuli jälleen terveeksi. Jeesus oli murheellinen sydämen kovuudesta. Ja sitä maailma on täynnä, ylitsevuotavan täynnä jopa. Ja se on se synnin kaamea seuraus, on se kovuus. Ja se jos mikä on murheellista. Mutta jos me siis hellytämme sydämemme, niin Jeesus iloitsee meistä. Hallelujaa. Autuat ovat hiljaiset, sillä he saavat maan periä. Siinä on rauhassa olotila, kun pysyy lempeänä, eikä loukkaannu ja vihastu niin helposti. Se on onnellista, sellainen sydämen hiljaisuus. Ja me muuten saavutamme näitä asioita koko ajan, kun me kuulemme tätä sydämeen asti. Emme tarvitse hirveästi ponnistella yrittää, vaan ne vaan livahtaa sydämeen nämä Jeesuksen sanat, koska Pyhä Henki ne sulauttaa sinne. Halleluja. Autuat ovat ne, jotka isoavat ja janoavat vanhurskautta, sillä heidät ravitaan. Eli se on just tätä, että me janoamme nimenomaan Jumalan tahdon tuntemista, Jumalan puhtaita asenteita ja tekoja. Autuat ovat laupiaat, sillä he saavat laupeuden. Tätä ei paljon tarvitse selittää. Halleluja. Autuat ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Puhdas sydämiset. Autuat ovat rauhantekijät, sillä heidät pitää Jumalan lapsiksi kutsuttamaan. Sellainen pyrkii yhdistämään erimieliset toisiinsa, Kristuksen hengessä ja rakkaudessa. Ja on onnellinen. Vihollinen yrittää erottaa, riitaannuttaa uskovia, mutta rauhantekijä yhdistää rakkauden ja nöyryyden ja sävyisyyden hengessä. Halleluja, mahtavia asioita. Kiitos Jeesus. Näin tästä luettelosta loistaa oikein poissaolollaan monia sellaisia ulkoisia näyttäviä asioita, mitä monet uskovat tavoittelevat, eikö vaan? Tai mitä se lihallinen itsekäs ihminen tavoittelee, niin kuin loistaa poissaolollaan. Ja me ymmärrämme, mitä Jeesus haluaa meihin välittää. Ja me saamme sen. Halleluja. Kaikki nämä autuaksi tekevät luonteenpiirteet ovat rakkautta, Jumalan tuntemista. Kaikki yhdistyy jälleen tähän sanaan, rakkauteen. No sitten siellä on vielä autuaita ovat ne, joita vanhurskauden tähden vainotaan, sillä heidän on taivasten valtakuntaa. Autuaita olette te, kun ihmiset minun tähteni teitä solvaavat ja vainoavat ja valhetellen puhuvat teistä kaikkinaista pahaa. Se on sitten onnellista, kun puhutaan pahaa. Ai että, on onnellisuus nouseva. Ja varsinkin, kun se on vielä totta, mitä ne puhuu, niin aina vaan paranee. Tämä oli vitsi. Oho, hui, ehkä se ei ollutkaan. Huhhuh. Herra on laittanut meidät siis todistamaan hullutusta. Evankeliumin hullutus, se on ihmisille hullutus. Siinä menettää kasvojen ylpeyttä kyllä hiukan, kun kohtaa halveksuntaa, mutta se tekee hyvää vaan. Kun vapautuu siitä ylpeydestä, niin sehän tekee onnellisuuksia. Halleluja. Kiitos Isä. Kiitos Herra Jeesus. Lopuksi vielä vähän toistan, että meitä voi kiusata semmoinen orpo tunne, kun emme kuule Herran ääntä, että odotamme armolahjoja ja sitä profetaalista johdatusta ja näin. Mutta me voimme enemmän nyt unohtaa itseämme ja keskittyä toisiin hiukan enemmän. Se on viisas valinta lisätä sitä iloista kunnioitusta ja kiinnostusta toisia kohtaan. Semmoinen valinta, se heti auttaa ja Jeesus tulee heti siihen mukaan, että hei, tämä on hyvä juttu.
Hallelujaa. Silloin me niin kuin kuulemme Jumalaa, kun me teemme sanan mukaan. Se on kuulemista. Se on sanan tottelemista. Ja se vuoropaus poistuu sitten ja enemmän Herran läsnäolo vahvistuu näissä valinnoissa. Halleluja. Eli me emme niin kuin sillä lailla suorita niitä hyviä tekoja orpoina, vaan itse asiassa me nautimme niissä teoissa Herran siunauksista, Herran läsnäolosta, jotka palvonnan ja rukouksen aikana Herra on vahvistanut ikään kuin meidän eteemme ja meidän sydämeemme. Halleluja. Aamen. Tässä tämä sanoma. Huomaan, että mä puhun usein samoista asioista, mutta joka kerta on uusi innoitus. Se on jännä juttu. Joskus on ajatellut, mistä mä puhusin, ja jos ei ole innoitusta, niin ei mitään tule mieleen. Eli kaikki, mitä tehdään, niin se on Jumalan innoitusta, Jumalan vaikutusta. Mä tiedän, että meillä on vähän aikaa, kun Jeesus tulee. Me voidaan kysyä, että olemmeko me valmiit kohtaamaan Jeesuksen. Ja se on sama kysymys, että opettelitteko te rakkauden, niin kuin mä sanassa käskin. Jotenka tämä on se painava, profetaalinen viesti kaikille. Älkää etsikö esimerkiksi profetaalista julistajaa, joka kertoo tulevaisuuden asioita, vaan etsitään sellaista opetusta, joka kasvattaa meidät Kristukseen. Halleluja. Ei etsitä ulkoisia asioita, muotomenoja. Riittää aivan niin kuin, tarpeeksi paljon löytää Kristuksen tunteminen. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, että sä vahvistat sydämemme. Me olemme kuulleet sinun sanasi. Me olemme kuulleet sinun viestisi myös minä. Jälleen kerran meidän täytyy kuulla se monta kertaa, koska meidän silmät katselevat maailman asioita ja hukkuvat omiin murheisiin ja näkevät niin kuin ihmisen lailla. Ja se Herran luonteen luonne ikään kuin vähän unohtuu, mutta me olemme kuulleet, Isä, ja me saamme oikein iloita ja kiittää sinusta, että sinä inspiroit meitä jokaista. Ei ole väliä, miten kukakin palvelee, mitä kukakin tekee. Väliä on vaan sillä, että sä saat muodon meissä, että Kristus saa muodon meissä. Halleluja! Ja me rukoilemme morsiamen puolesta, niin kuin Kristus aina ajattelee morsiantaa, morsiamen parasta, että me kaikki tulemme yhdeksi, me olemme edistyneet ja liittyneet yhteen sydämiltämme, mutta me rukoilemme, että kaikki maailman Jeesuksen omat ovat yhtä niin kuin pitää olla. Sitä me rukoilemme. Ja kaikki tulee tuntemaan Jumalan, kaikki tulee tunteen Kristuksen rakkauden. Me anomme sitä, Isä, tosissamme. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä, että me kaikki yhdessä tulemme samaan uskoon ja Jumalan pojan tuntemiseen. Ja kun me näin rukoilemme, niin se tapahtuu. Me olemme autuaat, koska me kuulemme. Autuaat on teidän korvanne, koska ne kuulevat. Autuaat olette te, autuaita. Koska Jumala auttaa meitä voimakkaasti, väkevästi. Jumala tekee sisällisen muutoksen, vallankumouksen meidän sydämissämme. Ja me ihmettelemme itseämme. Ehkä hiukan voidaan tälläkin hetkellä ihmetellä, että on se itsekeskeisyys jonkun verran jo laskenut kyllä. Sekin on jo ihmettä. Mutta mitä vielä tulee? Mitä on vielä tulossa?
kun Kristus tulee aivan hallitsemaan meitä. Ja me olemme nyt juuri ihan tällä hetkellä, tällä sekunnilla siinä prosessissa. Kun Kristus tekee työtä meidän sydämissä, meidän hengessä, meidän mielessä, vapauttaa meitä. Sillä me tiedämme, että itse me olemme kovin voimattomat. Siksi me anomme ja rukoilemme, Jeesus rakas, Jeesus rakas, Jeesus rakas, vahvista meidän henkeämme, vahvista sydämemme kuulemaan yhä paremmin, kuulemaan ja vastaanottamaan ja antautumaan sinun elämälle, Herra Kristus, sinun rakkaudelle. Auta meitä antautumaan ja me kiitämme sinua, Isä. Sinä kuulet meidän huokauksemme, tämän kaipauksemme. Varmasti. Ole ylistetty Jumala, sillä sinä neuvot todella elämäntie meille. Sinä neuvot. Paljon on iloa sinun kasvojasi edessä. Halleluja. Paljon on iloa tässä prosessissa, tässä taipumisessa, tässä löytämisessä, itsensä hukkaamisessa ja Kristuksen löytämisessä. Se on täynnä iloa, vapautta. Halleluja. On meillä hyvä paimen. On meillä ylivoimainen auttaja, väkevä auttaja, vahva sankari, joka auttaa. Niin me palvomme sinua, Herra Jeesus Kristus. Mikään ei voi riistää meitä Isän kädestä. Mikään ei voi riistää sitä siementä, minkä sä olet laittanut meidän sydämiin, sen pyhän siemenen, joka on Jumalan elämä. Ole ylistetty, Herra Jeesus Kristus. Halleluja. Amen. Kiitos, Jeesus. Olet siunattu. Aamen.